Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tuo Talouselämä-lehti varoittaa, että tämän Swiss Bankin, eli Sveitsiläisen pankin tuota, tilanne, että se on, voi johtaa nyt sen rahoituskriisi, johtaa pankkikriisiin koko Euroopan alueella. Eli nämä pankkikriisiä, jota tässä nyt on pelätty, ja vähän asiantuntijoidenkin kautta ennusteltu, niin se on mahdollista. Siis me elämme siinä mielessä haasteellisia aikoja. Ja se on arvaamaton, miten monta pankkia tässä vielä voi ollakin vaikeuksissa. Meillä oli reen ja tuota, monet vakuuttavat sitten politikotkin, että Suomessa ei ole hätää, että meidän pankit ovat vakavaraisia ja näin poispäin. Mutta nämä on niin monimutkaisia asioita, ettei se ihan noin yksiselitteistä ole. Jos tulee joku tämmöinen pääomakato, niin kyllä se voi koskettaa ihan myöskin suomalaisia pankkeja. Toivotaan, että nyt tämmöinen pankkikriisi voitaisiin välttää, mutta kyllä semmoinen vaara koko ajan on olemassa. Ja sen takia kannattaa olla omissa raha-asioissakin hyvin varovainen tämmöisessä maailmassa me nyt elämme. Jos minun kanssa haluat pohtia näitäkin asioita, niin tilaa kanava ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Tykkääminen, tilaaminen, peukuttaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja ihmiset <coughs> rupeisivat suhtautumaan nyt tähän vakavammin tähän varotukseen, jonkinlaista pankkikriisistä. Se voi aiheuttaa kyllä todella kauheat asiat, siis meillä on 90-luvun alun lama vielä monella tuoreessa muistissa, vaikka siitä on jo kulunut aikaa. Sitä me emme varmaan enää aluaisi. Ja pitää sanoa, että se, että tuo Suomen valtiontalouden hoito on ollut kyllä tämän hallituksenkin aikana niin holtitonta, että kyllä se kaikkiin omalla laillansa tekee semmoisen epävarmuustekijän. Joka tapauksessa niin yritetään pysyä niin kuin mielellä. Paras on varautua pahimpaan ja toivoa parasta. Jatketaan eteenpäin. Kiitos teille ja hei. hei.